kerran taivaaseen, että johdata sinä minun elämääni. Ja yhden kerran oli sitten telttakokous täällä ja minä menin sinne ja no tietenkin tippa tuli silmään ja kun kuuntelin sitä, mutta sitten eräs henkilö tuli sanomaan, että lähdet tuonne eteen, että rukoillaan sinun puolesta, että tulet uskoon. No mulle vihollinen sanoi, että ei sitä tuolla lailla tulla uskoon. En ymmärtänyt, en ole kuullut, miten tullaan uskoon. Että siksi on hyvä kertoa ihmisille, millä lailla tullaan uskoon. Minä olisin silloin kokenut siinä, mutta jäljestä ajattelin, että olisin sanonut siinä, että rukoillaan tässä. Rukoillaan tässä, niin minä olisin antanut rukoilla. Ja sitten oli minun mummoni luona oli kerran hengellinen tilaisuus, niin siellä kanssa se puhuja tuli kysymään, että saako sinun puolesta rukoilla. No hän sen eri lailla esitti, että saako. No minä sanoin, saa. Ja sitten kun hän rupesi rukoilemaan, niin hetkinen, hänhän rukoili, että minä tulisin uskoon. No sitähän minäkin haluan. Sitähän minäkin haluan. Ja, mutta sitten kun hän sanoi, että pitäisi todistaa, niin se tuntui ihan kauhealta, että enhän minä pysty kellekään sanomaan, en mitään, en mitään. Mutta sitten Jumala johdatti ihmeellisesti, että kerran kuljettiin sitten näitä ikkunoita vaan katettiin ja sitten huomattiin, että sieltä kuului hengellistä laulua. Niin minä sanoin, että mennään viikon päästä, mutta mennään kello 19, että täällä on varmaan silloin hengellinen kokous. No me tultiin, mutta se oli rukouskokous ja se oli näille minun kavereille vähän se yllätys ja kun siellä polvistuttiin ja no minä ajattelin, että no te teette omat valintanne ja minä teen omaa niin, että minä rupein kulkemaan. Niin. Ja sitten yksi näistä kaverista sanoi vähän sillä lailla vastenmielisesti, en kehtaa sanoa, mitenkään hän sanoi. Mutta hänellä ei ollut mun pitkä elinaika tällä, joka oli vasten sanoi. Ei mennyt monta vuotta, kun tämä koulukaveri kuoli. Että ollaan kuulolla, kun Jumala puhuu ja otetaan vastaan. Ja sitten erässä kokouksessa minä tunsin, kun rupesin kulkemaan, että nyt minä voin saada sen rauhan. Ja nostin käteeni ja minulle julistettiin synnit anteeksi. Ja, mutta en vieläkään osannut toisille todistaa. Niin sitten Pohjanmaalta tuli kaksi saarnamiestä siihen mummun luoksi ja ne pyysivät maalle kokouksiin. Ja no minä tietysti olin valmis lähtemään kaikkeen tämmöiseen. Niin ne sanoivat, että sinä todistat, en ikinä. Mutta ne kuitenkin sanovat, että minä todistan, mitä minä nyt teen. No minä nousin ja kaksi lausetta sanoin siihen. Mutta se riitti. Se riitti. Seuraavana aamuna minun luokkakaverini sanoi, että mitä sinulla on tapahtunut? Sinun olemuksessasi on jotain erilaisempaa. Jotakin on tapahtunut. No sitten kun mä kerron, mitä on tapahtunut, hänkin halusi sitten lähteä näihin tilaisuuksiin. Mutta hänelle tuli vastustus omassa kodissa. Ne rupesi sanomaan, että pysy sinä tässä luterilaisessa, että mitä sinä siellä houkutat mennä. Ja hän uskoi näitä omaisia ja hänen tie meni takaisin entiselle tielle. Ja hän on myös kuollut jo vuosia sitten syöpään, mutta minä vielä elän ja haluan todistaa hänestä. Että Jumalan tiet ovat niin ihmeellisiä, että Jumala haluaa yksiselitteisesti meitä johdattaa. Ja sitten kun sanoo Raamattu näin, että sydämellä tullaan vanhurskaaksi ja suulla tunnustaen, pelastutaan, niin mulle ainakin se suun tunnustus oli niin tärkeä, että siitä tuli se ilo. Ja sitten kun täytyi myöhemmin pyhällä hengellä rohkeus, että ei enää pelota, jos joku tulee kysymään, että, niin voi rohkeasti sanoa, että kyllä minä Jeesukseen uskon ja haluan, että sinäkin uskoisit ja tulisit Jeesuksen omaksi. Että ollaan rohkeita myös todistamaan, niin siitä saamme voimaa tähän uskon tiellä kulkemiseen, että Jumala
haluan, niin kuin Raamattu sanoo, että joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sen minäkin tunnustan Isän ja Jumalan edessä, mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin olen kieltävä Jumalan ja ihmisten edessä. Että se todistaminen, siitä saa rohkeuden ja ilon ja voiman tälle tielle ja päivittäin kuvailemme Herran kanssa, päivittäin rukoilemme ja luemme sanaa, syömme sanaa. Ja rukoilemme, joka on hengitystä, niin kyllä me Jumala perille vie. Ei peräydytä, vaan mennään eteenpäin Jeesuksen kanssa. Niin hän auttaa jokaista vastaan. Että hän auttaa perille asti, että rohkeutta jokaiselle. Ja sinä, joka siellä kotona istut, niin sinäkin voit siellä sen valintasi tehdä ja sitten sanoa jollekin, että minäkin uskon Jeesukseen, niin Jeesus antaa sinulle rohkeuden tälle tielle. Mm. Ja kerran ollaan sitten siellä perillä taivaassa ja se on mahtava hetki, kun olemme siellä. Yritänpä tästä vielä toista laulua. Mä kauas kuulin synnin harhateitä, en tiennyt, että Jeesus rakastaa. Ei luotan saa, hän syntis raukkaa heitä, hän kaikkein kurjintakin armahtaa. Kun kuulin sanoman tän Jeesuksesta, mä heti vaivuin juuren ristinsä. Sai kaikki synnit anteeks armostansa, ja rauhan onnen sain mä häneltä. Nyt sulle ystäväni tahdon laulaa, sua myöskin Jeesus yhä rakastaa. Ei ole niin voimakasta synnin paula, etteikö Jeesus voisi vapahtaa. Hän kuollut on sun puolestasi kerran, ja hankkinut myös täyden vapauden. Siis riennä synteinesi luokse Herran, tuo armon rauhan veri Jeesuksen. Jos hylkät turhuuden ja maiset riemu, ja ristin kannat luotat Jeesukseen, niin matkan pään, kun sä kerran saavut, käyttäydy portin kautta taivaaseen. Rakas Jeesus, sinä tunnet meidät tänä iltana, sinä tiedät meidät. Ja jos joku on vielä epävarmalla mielellä, että lähteäkö Jeesusta seuraamaan, niin Herra, anna hänelle rohkeus tarttua Jeesus sinun käteen, sanoi, ota minut, pelasta minut, anna minun syntini anteeksi, uudesti synnytä minut. Kun on tämä halu, tämä tahto, niin Jeesus, sinä ilmestit ja sinä annat myös rohkeuden todistamaan sinusta, sillä siitä me saamme ilon ja varmuuden tällä taivastiellä. Siunaa tämä iltahetki ja siunaa vielä laulut ja jos joku todistaa sinusta, niin siunaa hänen sanansa. Kiitos Herra sinun rakkaudestasi ja armostasi. Kiitos Jeesus, että sinä kutsut ja haluat vetää tyköisi ennen kuin on liian myöhäistä ja ovi suljetaan ja turha on seistää oven takana. Tämä päivä on se päivä, jolloin Jeesus rakastaa ja haluaa pelastaa. Siunaa ja kohtaa nimessäsi Jeesus. Aamen. Ole hyvä. Se katkesi jo. Taasko katkesi? Nyt se kyllä täällä näkyy, mutta minä laitan uudestaan. Tässä näkyy. Ei muuta kuin Jumalan rauha. Luen tuota, pyydettiin ja kiitos Herralle, niin tuli tuommoinen
nopeaa tuli tämmöinen Johanneksen ilmestyskirjasta luetelma. Niin. Alkulause ja sitten jakeet 9-20. Eli ensimmäinen luku alkulause. Johannes lausui tervehdyksen seitsemälle vähän Aasian seurakunnalle sekä kertoo Jeesuksen ilmestyneen hänelle Patmossaarella ja käskeneen hänen kirjoittaa, mitä hän näyssään oli saanut nähdä. Minä Johannes teidän veljenne, joka teidän kanssanne olen osallinen ahdistuksen ja valtakuntaan ja kärsivällisyyteen Jeesuksessa. Minä olen Jumalan sanan ja Jeesuksen todistuksen tähden saaressa, jonka nimi on Patmos. Minä olin hengessä Herran päivänä ja kuulin takaa suuren äänen, ikään kuin pasunan äänen, joka sanoi, kirjoita kirjaa, mitä näet, ja lähetä niille seitsemälle seurakunnalle Efesoon ja Smyrnaan ja Bergamoon ja Tytriaan, Sardeeseen ja Filadelfiaan ja Laodikeaan. Ja minä käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui, ja kääntyessään minä näin seitsemän kultaista lampun jalkaa. Ja lampun jalkaan keskellä ihmisen pojan muotoisen pitkälieppeisen viitaan puetun ja maan kohdan. Ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyötetyn. Ja hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi, ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Ja hänen jalkansa olivat ahjossa hehkuvan, kiiltävän vasken kaltaiset. Ja hänen äänensä oli niin kuin paljonen vetteen pauhina. Ja hänellä oli oikeassa kädessään seitsemän tähteä, ja hänen suustaan lähti kaksiteräinen terävä miekka. Ja hänen kasvonsa olivat niin kuin aurinko, kun se täydellä terällä paistaa. Ja minä hänet näin kaaduin, minä kuin kuolleena, hänen jalkoinsa juureen, ja hän pani oikean kätensä minun päälleni sanoen, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja minä elän, ja minä olin kuollut, ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti, ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Kirjoita siis, mitä olet nähnyt ja mikä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuma. Niiden seitsemän tähden salaisuus, jotka näit minun oikeassa kädessäni, ja niiden seitsemän kultaisen lampunjalan salaisuus on tämä. Ja seitsemän tähteä ovat niiden seitsemän seurakunnan enkelit, ja ne seitsemän lampunjalkaa ovat ne seitsemän seurakuntaa. Olen yhdellä Kreikan matkalla käynyt tuossa kyseisessä Patmoksen saaressa. Ja se on noin merenpinnalta kilometrin korkuinen. Ja siellä on, muistin mukaan siellä oli kaksi kirkkoa pystytetty niin kuin Johanneksen muistolle. Ja erittäin tyly paikka, se tyrmä. Ja jos hän on ollut siellä Herran Jeesus Kristus ihmisenä, hänen kanssansa, Johanneksen kanssa, kun hän on ollut kädet ja jalat kiinnitettynä kahleissa. Ja onko noin Raamatun asiantuntijat sanonut, että Johannes oli noin 3 vuotta vankina siellä. Että Rooman maailman vallan aikana. Ja Raamattu varmaan sanoo, että hän oli niin kuin rakkaan Herran Jeesuksen Kristuksen opetuslapsi. Ja hän varmaan sai suurimman tehtävän. Johan, tämä ilmestyskirja kertoo nyt ajasta, varmasti missä me nyt eletään tällä hetkellä. Ollaan ainakin synnytystuskien alussa. Herra Jeesus Kristus tietää, millä hetkellä nyt ollaan. Mutta ajattelen silleesti sitä, että 3 vuotta Johannes oli kärsimyksessä, ja varmasti hän rukoili paljon. Ja mitään ei tapahtunut. Aamun, illon, päivin, öin.
Mutta sitten Herran Jeesus Kristus ilmestyi hänelle ja hän saa suurimman ehken tehtävän. Ja ajattelen, että jos me tässä nyt oltaisiin ja hän ilmestyisi meille siinä ihmisen muodossa, niin uskoisin, että jokainen meistä heittäytyisi hänen jalkojen juureen. Että olkoon tämä niin kuin rohkaisuna meille kaikille, että rukoukset kuullaan. Ja kolmiyhteinen Jumala vastaa ajallaan ja hetkellä. Olkoon ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Aamen. Kiitos. Hei, jo ole hyvä. Oletko sinä? Kiitos. Ja. Kiitos Keijo tuolle luhaa. Aivan ihanaa. No. Jesus.
Kiitos Jeesukselle tästä illasta ja Pyhälle Hengelle ja Isälle. Ja ihan jokaiselle osallistujalle. Kyllä oli ilo kuulla teitä ja laulaakin yhdessä, vaikka vähän aina on, että mitenkä tämä menee, mutta kyllä se sanat aina kertoo sen, mikä meidän sydämistä tulee, jos ei ihan nuotille aina ole kenekään. Mutta kyllä me oikeinkin laulettiin. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat jokaisen kuulijan. Siunaat tulevat päivät. Kiitos, että saamme jättää menneen sinulle taaksemme, veren taakse. Isä unohtaa kaiken pahan sieltä. Kiitos, että lähdet kanssamme lupauksesi mukaan jatkamaan tätä taivastietä. Kiitos, Isä, että saan siunata rakkaita veljiä ja sisaria sinun Isä nimessäsi, Pojansa ja Pyhässä Hengen nimessä ja osallisuudessa tuleviin hetkiin ja taivastiellä jatkamaan yhdessä uskossa. Olkaa siunatut. Aamen. Ja sitten keskiviikkona ilmeisesti jo Markku ja kumppanit on sitten meidän keskellämme, jospa nähdään sitten ainakin vähän lupani niin. Eli jatketaan näin iloiten Herrassa. Aamen. Niitä hyvin menee kuule. Oikein hyvä oli. Kiitos sinulle. Keijolle kiitos, kun soitti ja vahvisti meidän lauluja.